niin, välillä näinkin päin video. Turakin pitää olla jo Mattula kyydissä. Niin, aina kun johonkin lähtee, niin sitten tietenkin sekin päivä tulee, kun sitä pitää lähteä pois. Eli takaisin, vaikka ei yhtään mieli tekiskään. Nyt ollaan lähdössä sitten niin sanotusti Fukesta. Vetään nyt ensin tuohon Torviin ja otetaan sinne sitten 10 päivää lepoa, ettei niinku liian nopeasti tämä paluumatka lähtisi tulemaan. Niin tuli tuossa mieleen, täytyy käydä vielä tankilla. Täällä on sen verran edullista tuo aine, niin lyö tuo tankki täyteen. Ja sain olla tuo kilometritkin, niin näkee vähän miten se paluumatka tulee kilometrejä. Ja mehän tultiin tuossa niin Espanjan Välimeren rannikkoon Barcelonasta alas, niin nyt ajattelin, että jos tehtäisikin se, että mentäisiin tuosta noin Torviin ja mentäisiin Granadan kautta vähän sisämaasta, näkisi sen Granadankin. Granada oli aikoinaan Fordin automerkki. No, ei siitä sen enempää. Oli hyvä vai huono, mutta se on nykyään ihan, tai silloinkin varmaan oli vielä täällä ihan tuommoinen niin sanottu kaupunki. Käydään siinä ja mennään Torviaan ja sitä ajattelin Torviastakin, että jos tekisi sillain, että menisi sitten tuolta niin San Sebastianen Pabloman kautta sitten tultaisiin niin kuin Välimeren rannikolla, eli mentäisiin Torviasta niin kuin Espanja vähän niin kuin halki sinne Välimeren puolelle, siis otetaan uudestaan Pablomaan, mentäisiin sinne Atlantin rannikolle, eli mentäisiin niin kuin sinne länsi. Ei, nyt on ihan, joo, länsi-Ranskaa. Joo, Ranska ja Espanjan raja siellä San Sebastianissa. Niin tultaisiin vähän niin kuin eri kautta tuonne Kotsuomeen, niin tultaisiin sieltä Torviin ja sieltä sinne San Sebastianiin ja sieltä noustaan sitten Ranskaa ja niitä ylös, että ei tultaisikaan tuosta niin sanotusta Välimeren rannalta. Niin täytyy katsoa. Harvinaista mä yleensä on ihminen, jolla on AP ja vielä se C-suunnitelmakin siihen, niin nyt istun autossa, ollaan tässä kohta lähdössä. Ja vielä en ole varma, että ajetaanko Granadan vai ajetaanko tuon rannikon kautta tuohon Torreviahaan. Tuossa ennen Malagaa se ratkaisu on tehtävä, kun Malaga sen tiet eroaa. Toki siinähän on se etu, että jos sattuu ajamaan nyt väärin, niin voi mennä toista reittiä ja sanoa, että tätä mä suunnittelinkin. Eli nyt on niin kuin 50-50, eli tulee onnistuminen kumminkin ajaa kumpaa reittiä vaan. Niin kaipa me nyt pääsääntöisesti tässä vaiheessa tuntuu siltä, että yritetään sitä Granadan kautta lähteä nyt menemään. Toki tämä on nyt semmoinen, että se on ihan sama kumpaa kautta mennään, niin kumminkin sanotaan illasta pitää olla perillä siellä. Niin katsotaan sitten, kun ollaan perillä, mistä ollaan menty. No niin, nyt se hetki sitten koitti, ei tilipäivä koittanut, semmoinenkin laulu, mutta se hetki koitti, että lähdetään hiljakseen valumaan niin sanotusti pohjoisia päin. Vaarosta tullaan tässä Fukeen ja käydään Fukessa tankkaamassa ja siitä jatketaan sitten joko rannikkotietä tai Granadaa, se pitää Malagassa päättää. Aurinko se nousee nyt tällä kertaa, tällä erää, tällä reissulla viimeisen kerran täällä Fukessa. Niin. Fukessa. Ja nyt se avautuukin tuossa mukavasti toi Fuke, kun tullaan tästä niin tänne näin. Ollaan sitten pilvissä. Onneksi ei pilvessä. No olo on kyllä vähän sellainenkin. Korkealla ollaan. Ollaan. Vau. Ajetaankohan läpi? Tätä se varoitti se merkki. Niin. Ettei saa ajaa pilvessä. Oikeastaan on aika pelottavaa näköistä. Wow. Tottunut, että lentokoneella vaan mennään.
Nyt ollaan pilvissä. Ollaan. Pokito, vale. Tässä tultiin tämmöiseen pilvipaariin, eli paikalliseen Esson baariin. Niin tämähän on semmoisen pakokauhu ja kaaoksen välistä jotain tää homma, kun täällä toimitaan. Nyt saatiin jo jonkinlaiset sämpylät ja tuolta niitä piti käydä tilaamassa tuosta tiskiltä. Nyt sitä se puolet jo porukasta pois, mutta siellä sitten jokainen tilaili mitä tilaili. Tuli tommonen Quadia Civilkin, tommonen joku varmaan vanginkuljetusauto tuli tuossa tankille tuolla tommonen. Oli tommonen auto, missä ei ole kovin isoja ikkunoita, niin kai siellä viedään jotain sitten. Se on jännä toi lämpötila. Heitti sit semmoista häränpyllyä, että se oli 4 astetta lämmintä äsken, kun kurvattiin tohon huoltamon pihaan. Niin ollaan sen verran korkealla varmaan, että alkaa lämpötilat jo. Sä oot semmonen linnanvahti. Sä oot semmonen linnanvahti. Joo, siellä tuli toi meidän perro. Ootte kohta niin sekaisin niissä naruissanne. Linnanvahti tuli katsoa, että tuliko kuka kylään. Niin, Durakin on, kun Dura katsoo, että nyt on niin iso koira, että hänenkin pitää olla rauhallisesti. Se voi lähteä. Tää on tämmönen monasterio, eli onko se sitten niinku luostari vai mikä tämä on? Mihin me tultiin. Tää on nyt sitä Granadaa. Täällä on vaan 10 astetta lämmintä. Tää on tää Granada vähän sillain viileämpi paikka. Tuli tuommoista pikkuovesta sisään. About noin 4 metriä korkea. Tämmönen sisäpiha. Siinä on Sierra Nevadan lumihuiput. Siellähän on laskettelukeskuksesta lähtien kaikki tuolla Sierra Nevadassa. Niin, siitä tuli mieleen, että valittiin se Granadan reitti, oliko sitten oikein vai ei, niin jos tykkää jylhistä maisemista eikä oikein muuta palvelua saa kuin semmoista kahvia, mikä on jäykempää, mitä Suomessa maantietä päällystetään, niin tuosta öljyä, niin ei muuta kuin kattelee sinne maisemia, mutta jos sitten haluaa palveluita ihmisten ilmoille, niin pitää tulla sieltä sitten, kun liitytään tähän rantatielle, niin heti tähän Vinarokseen taas. Täällä on Mercadonat ja täällä on Aldit ja KFCt ja sitten täällä on tämmönen paikallinen tämmönen merkki, tämmönen V. Täältä saa hyviä hampuroisia, se onkin näin päin, se onkin tämmönen merkki. Täältä saa sitten tuhottua tämmöset hyvät hampurilaiset. Niin. No kyllä täällä rannassa, niin täällä paistaa aurinko ja täällä on lämmin. Ja en tiedä, kyllä mä enemmän olisin ton rantaväylän kannalla, mutta kyllähän toi. Jos haluaa 1400 metriä ylös ja haluaa, että on kylmä ja usvaa ja sumua, niin kyllä sitä sieltä löytyy.